aina pluskatsastuksen puolella ilman muikkuja. Tiden kommer, ska klapparna slås in. Och alla är så glada, vi har kvar vår barnasyn. Tomten bara minns, gåvar natt till var och en. Så får vi allesammans fira jul igen. Hejsan, hoppsan, faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan, hoppsan, faller allera. Yhteistyössä. Jesse Virtanen, 3-1 takkin naapureille. Oliko tänään vähän semmoista huolimaton pelaamista? No joo, en tiedä, oliko se huolimaton, mutta ei oikein saatu parasta irti tänään. Siinä olisi ollut muutama hyvä paikka maalata jo tasoihin tai johtoakin, että oli sitä 5-3 ja Allu läpiajaa ja semmoista. Joo, oli mennyt heti jo silloin aavella Allu pääsi läpi. Ja oli, kyllä me ihan tarvittavat paikat oli tehty maaleja tänään, mutta ei saatu sisään. Tuntuiko eilinen matsi jotenkin? No ei se mun mielestä mitenkään vaikuttanut, ei se ainakaan voi mikä syy. Peli oli kuitenkin aika vauhdikasta ja taas päähän mentiin aika myös vauhtia. Joo, aika hyvä sinne vauhdikas matsi oli kyllä. Että oli hieno pelata Porissa, oli täysi tupa, niin kovaa mentiin. Peli ei tuomareihin tänään ratkennut missä nimessä, mutta muutama mielenkiintoinen vihellys kyllä oli, kuten se Vahalahden saama kakkonenkin. No joo, kyllä siellä oli muutama aika mielenkiintoinen vihellys, mutta se on niitä, mihin ei voi itse vaikuttaa. Ei siihen oikein mitään sen enempää. Hyvä loppurutistuksen saitte siinä vähän sitten osittain aikaiseksi. No joo, ihan ok saatiin pari paikkaa, mutta ei. Istuistarin laittaa sisään ja oltaisiin päästy jatkoa. Ja pienille nyrkkihipoillekin surma pääsi siellä sitten. Ja... Joo, se oli ihan hyvä vääntö suurossa siinä, että ei mitään kuulu pelihenkeä. Jees, ei mitään tästä sitten vaan lähdetään valmistautumaan pikkuhiljaa seuraaviin koitoksiin. Kyllä, ensi viikon keskiviikko kokoakin. Yeah.